just oltiin tulossa tähän Raksilaan, niin tuli agentilta viesti, että on tullut tämmönen sopimustarjous. Se tuli aika yllättäen, että sitten oliko se kysymys semmoinen, että hyväksytkö sä tämän vai etkö hyväksy? Se oli semmoinen, että mitä mieltä oot tästä, että haluatko tehdä vai tehdäänkö vastaan ensi kesänä vai milloin. Se oli vähän semmoinen sen tapainen kysymys. Mikä oli ensimmäinen reaktio? Muista tilata Liiga läpimurtokanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. Nyt ollaan Raksilan jäähalli Uumenissa. Oulun Kärppien puukoppi löytyy täältä. Katsotaan, onko siellä ketään. Mehän ei ole kenenkäänkaan sovittu yhtään mitään, että siellä pitäisi olla. Moro! Mitä Ville? Ei mitään, tervetuloa peremmälle. Kiitos. No mites aikanaan, sä oot ihan ensimmäisen kerran Ville tänne Kärppien liigajoukkueen pukukoppiin tullut, niin vois kuvitella, että varmaan vähän jännitti. Mitä muistoa siitä ekasta päivästä? Kyllä se totta kai vähän jännitti. Mä olin muistaakseni sain paikan vasta ensimmäisen harjoituspelin, minkä pelasin, niin kyllä se vähän jännitti tulla tänne, että olihan täällä kumminkin Attea ja Juhiski oli silloin, että Spede, niin niitä on katsellut ihan pienestä pitää, niin kyllä se vähän jännittikö tänne ensimmäistä kertaa asti. No mites, ketkä teillä on täällä niinku äänekkäimpiä pukukopissa? Keltä lentää parhaat jutut? No ulkkarit on aika paljon äänessä, että Byström ja sitten Anttilakin ja kyllä saattekin aika paljon siinä puhua. Aika lailla kokeneemmasta päästä ja kyllä itsekin aina silloin tällä jonkun verran sitä ääntä lähtee. Noista sakoista ehkä kysyisin vielä sen verran, että kuka teillä on niin kuin periaatteessa se, joka eniten hölmöilee, kuka ottaa eniten sakkoja? Eniten sakkoja? Se on kyllä paha kysymys. Että... Miten, teille, jos ei ole mitään ihan tarkkaa listaa, niin miten sä arvelet niin kuin, oma fiilis, mututuntuma? No mututuntumalla Niemelä olisi, mutta se on jollakin ihmeen kaupalla sakko vastaava, että topi, niin se ei nyt ole sitten, sehän ei listaa kaikkia omia tietenkään. No mutta... ei luultavasti kyllä. Hänet kyllä tuntia. Se on. Sitten tuo Kokko, kun se on ollut nyt täällä, niin sehän unohtelee kaikenlaista. Kyllä, mä en ole tällä kaudella. Viime kaudella olin kyllä aika paha, että silloin saattoi tulla aika paljon sakkoja, mutta laitetaan vaikka kyllä nyt Turusen paikkeille tai Turuselle annetaan niitä sakkoja. Niin. Eli vuodet kasvattaa virheestä on. Kyllä. Näin se on. Huomenta, hei, ukot. Noni. Hei, uuteen viikkoon. Mitä meillä oli näin lauantaista mieleen? Millainen peli oli? Kepu. No ei, meni ihan parhaaseen päästy, mutta toivottavasti miettii sen ekassa erässä, niin tuntui, että tuli ihan liikaa kyse, niin turhia kiekomenetyksiä sinisten päälle, niistä ei paljon kääntää ja sai momentteja. En ole mun mielestä ihan hirveästi niin kahteen lipäärällä ollut oikein mitään. Että kyllä meillä silti niin kuin paikat olisi ollut tasoittaa ja voittaakin, mutta ei kuitenkaan päästy niin ihan varmasti. Maanantai poikkeus fysiikka, niin mihin sä Sampa porukan viet? Oulu halli. Ari, hyvä. Ville, kausi on lähtenyt käyntiin, marraskuuta mennään. Mikä on yleinen fiilis tässä vaiheessa? Fiilis on hyvä, että päässyt hyvin pelaamaan ja saanut jonkun verran tulostakin aikaa. Pitäisi vähän enemmän ehkä sitäkin saada, mutta fiilis on kyllä ollut ihan hyvä. Niin, reilu vuosi sitten tähän aikaan olit aloittelemassa ekaa liigakautta. Nyt kun on se ensimmäinen liigakausi takana, niin jos vähän muistellaan sitä, sehän oli loistava. Voitit tulokkaiden pistepörssiä ja pystyit jo niin kuin ekalla kaudella murtautumaan tavallaan tähän Kärppien liigarinkiin, niin miten sä ylipäätään muistelet nyt näin jälkikäteen tuota sun tulokaskautta liigassa? No se oli vähän yllätys itsellekin, että ennen kuin kausi alkoi, ennen kuin harjoituspelit alkoi, ajattelin, että tavoitin pelata mahdollisimman paljon pelejä liigassa, että ajattelin, että tuun pelaa jonkun verran A:ssa ja ehkä jonkun verran liigassa, mutta sitten harjoituspeleissä niin pääsin pelaamaan kaikki, paitsi yhden harjoituspelin vissiin, mitä Kärpät pelasi. Ja ne meni aika hyvin, vaikka ei tehoja tullut, mutta paikkoja tuli ja pelasi hyvin, niin sitten Late sanoi, että päästä aloittaa Juhinkaan siinä heti Jyppipelissä, että se oli ihan hieno fiilis ja sitten siitä lähti aika hyvin se kausi heti käyntiin, tehoja tuli aika hyvin siinä alkuun. Niin eikö se ollut niin, että liigadebyytissä heti Jyppiä vastaan tuli eka maali? Joo, liigadebyytissä tuli eka maali. Hyvä startti. Kyllä, ihan hyvä startti oli. Sitten se siitä lähti rullaamaan aika positiivisesti ja
loppukausi meni ihan hyvin sitten Niin. No kun sä sanoit tosiaan, että se oli vähän ehkä semmoinen yllätys, niin miten se keskustelu niin kuin ennen viime kauden alkuun valmennuksen kanssa meni? Oliko se kuinka iso yllätys, että sä pääsit koko kauden pelaamaan ylhäällä? Kyllä, se oli aika iso yllätys. Että me puhuttiin siinä kesällä ennen omaa toimijaksoa Mikko Loten kanssa, että on mahdollisuus, että on saada paikka joukkueesta ja päästä pelaamaan vakituisesti, mutta eihän se ollut niinku... Kyllä siihen piti aika paljon onnistumisia tulla ja hyvää tuuriakin käydä. Ja sitten oikeastaan kaikki meni kohdalleen ja sitten pääsin pelaamaan. Niin, 29 tehopistettä, jos tehopisteistä puhutaan. Tuleeko ne pistepörssin voitto? Osasitko odottaa? Kirjoititko sen omiin tavoitteisiin kauden alkuun? En kirjoittanut, että en osannut odottaa. Pikkuhiljaa sitten, kun niitä tehoja tuli siinä alukaudesta, niin sitten alkoi miettiä, että tässä on ihan mahdollista tehdä tehoja ja pystyä ehkä jopa voittaisin tulokkaiden pistepörssin, niin kyllä se sitten pikkuhiljaa tuli tavoitteeksi. Tuolta puolelta alkaa vuoro, niin keritään tässä lähtöön. Vaikka siellä laita kumppani nilkkoihin. Pari askelta. Vähän työntää, tee rauhassa dyn. Enough easy way first. 5-5, couple steps, I'm coming ahead. 5-5, pysähy. Tässä on Jeetus. Pari askelta aina väliin. Couple steps. Go a little bit deeper, so go a little bit to squat position now. Thank you. On valmista. On kyseä. Hyvä jää. Havi, teräs, laadukas ja lähdetään noin quality practice. Pari metriä sinisen alle. Ensin lähti tuohon suuntaan syöttö takaisin tuonne ja sitten pitkä lenkki ja tänne ja vetoja. Sitten lähdettiin tuohon suuntaan syöttö. Vauhti käynnistä takaperin muistelu ja sitten tuolta se. Sitten pitkät syötöt 2-0 tullaan omaan päähän. Ja sitten se ränni Veskarin kanssa se 2-1. Kaksi kertaa mennään kaikki. Ja sitten mennään pelipätkä, se käydään tuo jäällä läpi ja sitten kamppailu päälle. Orat. Aamusta! Ennen viime kauden alkuun vielä NHL varaustilaisuus. Carolina varasi sut toisella kierroksella, niin kerro vähän tosta draft-tilaisuudesta. Miten se meni ja mitä fiiliksiä siitä on jäänyt? No, erittäin hyviä fiiliksiä siitä on jäänyt, mutta sehän meni silleen, että oltiin eka aamiat vedettiin muistaakseni. Joo, aamiat vedettiin ja sitten mentiin syömään siinä hallilla, katsottiin siinä draftia ja sitten ajateltiin, että eikö se hotellissakin näy, että lähetän hotellille, että ei täällä jaksa olla, että pelikin kumminkin illalla oli. Ja sitten lähdettiin hotellille ja ei se tietenkään näkynyt siellä hotellilla mistään. Ja sitten se Tuomala Samu oli just saanut tiedon, että se varaatti ja se oli jutellut sitten sen veljelle kait siinä samalla. Ja sitten yhtäkkiä soitti mulle ja mä mietin, että ei mua nyt vielä ole voitu varata, että en nyt usko, että näin tapahtuu. Ja sitten se soitti ja sanoi, että sut on varattu ja sitten että oikeasti. Ja sitten niin puhelinkin alkoi laulamaan siinä, mutta on se vissi oikeasti sitten nyt jo tapahtunut. Että kyllä mä vähän yllätyin, että se siinä vaiheessa tuli jo, mutta hienot fiilikset siitä. Niin, tokakierroksen varaus. Sillä varausnumerollahan nyt ei loppupeleissä ole silleen hirveästi merkitystä. Se vaan tarkoittaa sitä, että työ jatkuu siitä. Mutta seuraa oli Carolina, joka sut varasi, niin kuinka paljon sulla sun kohdalla oli näitä eri seuroja, jotka sua haastatteli ennen tätä varaustilaisuutta? Kyllä ne suurin piirtein kaikki ehkä haastatteli, että muutamaa vaille oli
mun mielestä. Mutta osasitko yhtään odottaa, että se on just Carolinen, joka sun varaa? En osannut. Siellä ei ollut kummiskaan kuin yksi haastattelu niiden kanssa. En osannut, että ne varaa. Se tuli vähän yllätyksi. Ehkä ne oli kysellyt sit suomalaisilta muilta, ketä siellä pelaa. Minkälainen kaveri tämä Ville on. No, Carolinesta hyvänä aasisiltana. Sä oot jossain haastattelussa sanonut aikaisemmin, että yksi sun tavallaan esikuva on Sebastian Aho. Miksi just Sebe? No Sebe, se on, siinä on ehkä vähän samaa tyylistä pelaamista kuin mullakin, että se on taitava ja pystyy näkemään peliä erittäin hyvin ja erittäin hyvä kahteenkin suuntaan. Niin sitä on tykännyt katsoa sen pelaamista, se näyttää hyvältä. Eli hänen highlightteja tulee katsottua, jos se joka aamu, niin aika usein. Silloin tällöin. Kyllä. Mun, mä en muista mikä se kolmas. Mä muistan vaan se, että me etsii se. Sitten tulee se rännitys, mutta mä en muista mitään muuta siinä. No mut siitä sit aika nopea sen NHL-varastelun sen jälkeen tuli seuraavalle tiedotteen, että sä oot tehnyt 3-vuotisen tulokassopimuksen. Joo, se tuli itsellekin aika isona yllätyksenä, että tultiin pelireissusta Iisalmesta, oli Kalpaavasta harjoituspeli ja sitten oltiin tulossa tähän Raksilaan, niin tuli agentilta viesti, että on tullut tämmönen sopimustarjous. Se tuli aika yllättäen, että sitten oliko se kysymys semmonen, että hyväksytkö sä tämän vai etkö hyväksy? Se oli semmoinen, että mitä mieltä olet tästä, että haluatko tehdä vai tehdäänkö vastaan ensi kesänä vai milloin. Se oli vähän semmoinen, sen tapainen kysymys sille. Mikä oli ensimmäinen reaktio? Kyllä se oli, että... Tehdään vaan. Ei, itse ensimmäinen reaktio oli, että jos täällä ei saa olla niin kuin 2 vuotta, niin sitten ei tehdä. Että se on liian aikaista, jos mä olisin nyt joutunut jo lähtemään sinne. Niin se oli silleen, että jos 2 vuotta ei saa, niin sitten tehdään vasta ensi vuonna tai... Okei, oliko tämä niinku alusta alkaen sulle selvää nimenomaan tämä, koska voisi kuvitella, että nuorelle pelaaja, kun tulee tuommoinen tulokassopimus, niin on niinku jo valmiiksi pakannut kamat täällä, että hei, täältä mä tuun kohta. Kyllä se oli itse alusta asti aika selvää, että tiesi itsekin, että en ole ihan valmis vielä kumminkaan tuonne rapakon taakse menemään vieläkään, että sinne tarvitaan aika paljon ja kumminkin haluaa vähän valmiimpana mennä sinne, että on heti mahdollisuus napata se paikka niinku isoista ympyröistä, niin se oli aika selvä lähti alustasta. Miten sä, Late, ylipäätään näet Villen roolin tässä joukkueessa? Miten hänellä on tämä syksy lähtenyt käyntiin liigajäällä? No, viime kausi oli hyvin pieni otanta, 3 viikkoa runkosarjassa ja 1,5 viikkoa playoffissa. Ja silloin niin kuin näki jo, että on todella hyvä pelaaja, monipuolinen pelaaja, pelaa hyvällä itseluottamuksella. Fysiikka oli aika lailla laaha, sitä tuntuu, että back-to-back-peleissä toinen peli rupesi olemaan sitten niin kuin ihan maksimi, että välillä ei pystynyt ehkä sitäkään pelaamaan. Loistava kesä, oli meidän parhaita kesäjäillä, tuossa 6 viikkoa harjoiteltiin ja oli todella hyvässä iskussa. Itseluottamusta täynnä MM-kisoihin, iso pettymys, ei päässyt siellä pelaamaan eikä saanut oikein mitään aikaiseksi. Mutta sitten tehtiin taktisesti, ei hirveästi puhuttu enää siitä ja mentiin eteenpäin ja heti tuntui ekoissa reineissä lähti, että Ville on taas se Ville, mikä pitikin olla, että rupesi sittenkin miettimään, että onko hän ylikunnossa tai mistä johtui sitten. Mutta varmaan hyvä vastoinkäyminen niin kuin pelaajana kasvamiselle, mutta Ville luistelu on mennyt eteenpäin, hänen fysiikka on mennyt eteenpäin. Mä tykkään tuosta peliotteesta, hän pelaa rohkeasti, hän ottaa palautetta vastaan, hänelle voi sanoa lujaakin, niin hän ei mene niin kuin lukkoon. Mun mielestä niin kuin ihanne valmennettava ja erittäin niin kuin monipuolinen pelaaja ja pelaa isossa roolissa meillä kärkilinjoissa ylivoimassa. Pelaa semmoinen 15-16 minuuttia per peli, niin se on kuitenkin aika iso rooli, kun puhutaan Oulun Kärpistä. Ja sitten tulee Koivusen ranne ja se on 1-0! No nyt kun tämä kausi on tässä kova vauhti jo käynnissä, niin miten sä tavallaan näet sun oman roolin, Ville, niin tässä Kärppien tämän kauden liigajoukkueessa? Coachi tuli kesken viime kauden, Late uusi vanha oululaisille täällä, mutta paljon joukkue myös muuttunut. Erittäin hyvä joukkuehan meillä on, että on tullut isoja paluumuuttajia ja muutenkin isoja nimiä tänne näin. Niin tavoite on päästä niin tulosrooliin ja pystyä tekemään tehoa ja sitä kautta niin auttaa joukkuetta. Se on kyllä aika, tiedät, se on aika kova tavoite, mutta pitäähän ne isot tavoitteetkin olla. Niin, hän on kiekollisesti aika
todella taitava pelaaja, oma ikäluokkansa kärkeä, ikää 19 vuotta. Carolinan kanssa varaus, Carolinan kanssa sopimus. Tulee mieleen yksi häntä nykyään 6 vuotta vanhempi Sebastian Aho, jota aikanaan itsekin valmesit täällä Oulussa. Niin onko mitään niin kuin yhteneväisyyttä näillä kahdella, Villellä ja Sebastian Aho? No varmaan on rakkaus lajiin ja halu olla jäällä ja halu kehittyä ja tommonen monipuolisuus. Sepe on parempi luistelija kuin Ville. Sepe on pikkasen vielä niin kuin nopeampi päästään kuin Ville. Villellä on paljon hyviä asioita ja Ville on mun mielestä kehittynyt tuossa kiekollisessa pelissä, että nyt se ei kuljeta semmoisiin niin kuin ansapaikkoihin sitä kiekkoa ja mun mielestä on mennyt siinä paljon eteenpäin. Mutta Ville voisi olla vielä niin kuin paljon tehokkaampi. Et välillä kun hänellä on niin kuin maalintekopeli, niin hän ottaakin kiekkoa ja rupeaa pelaamaan kiekohallintapeliä. Semmoinen niin kuin päättäväisyys, suoraviivaisuus, sitä on niin kuin, pitäisi niin kuin Killeltä vielä saada enemmän esiin, että hän olisi entistä parempi. Mutta varmaan se iso juttu, että kaikki pelitaidot on, mutta luistelua ja fysiikkaa kun saa paremmaksi, niin se on oikeastaan ainut, mikä on semmoinen iso kysymysmerkki, se suora nopeus ja tuommoinen niin kuin terävyys tuossa luistelussa, mutta mä oon näkevinä, että hän menee oikeaan suuntaan myös siinä. Sä et tavallaan koe vielä olevas valmis siihen, että sä voit lähteä Pohjois-Amerikkaan valtaamaan pelipaikkaa, niin mitkä sun kohdalla sitten on ne asiat, mitä sun täytyy vielä tässä jumpata, että susta tulee entistä valmiimpi NHL-tason pelaaja? Kyllä on niin suurimmat asiat on luistelu ja fysiikka, että ne on aika tärkeä, sä osaat sun siellä, että varsinkin se on nopea tempoinen peli, niin pitää olla nopea luistelee ja myös paljon tulee kamppailuja, niin sitä kautta sitten pystytään niin kuin on vahva, niin voittaa kamppailua ja sitä kautta päästä pelaamaankin, niin niitä tarvitaan vielä kehittää aika paljonkin. Sä mainitsit tuossa fysiikka ja luistelu, niin Kärpissä teillä fysiikkaa hoitaa Samppa Jaakola, niin minkä verran hänen kanssaan tulee sitten niin mietittyä näitä niin kuin fysiikkaa ja luisteluun liittyviä asioita, mitä tapahtuu jään ulkopuolella? Kyllä sitä jonkun verran tulee mietittyä, että yleensä tehdään paljon niin kuin pelin jälkeen tai sitten jos on puntti, niin tehdään joku ekstra liike, joku räjähtävyys tai joku tämmöinen, että kyllä sitä tulee jonkun verran mietittyä Sampan kikkoon. No entäs sitten varmaan jonkinnäköistä keskustelua on sun agentin ja myös niin kuin sun kanssa sopimukset tehneen Carolinan välillä, niin minkälaista se keskustelu on tässä niin kuin kauden ollessa käynnissä? Siellä on kehitysvalmentaja nuorille pelaajille. Itse pelkästään hyökkääjille ja puolustajillekin on vissiin oma, niin se kattelee mun pelejä aina silloin tällöin ja soittelee, sanoo, että jos tarvitaan jotakin ja mitä haluaa, että kehitetään. Ja se on aika paljon niin kuin luistelua painottaa, että sitä saa kehitettyä, niin eipä se enää muuta oikeastaan. Sun mailat löytyy täältä. Vedä mennä semmonen vapaamuotoinen mailaesittely. CCM löytyy, hintikuituu. CCM löytyy. Mikä lapamalli? Ihan oikeastaan tismalleen samanlaisen saat kaupasta. P28. Prismasta. No, Prismasta en saa, mutta ainakin Intersportista. P28 ja 70 flexin, että en ole mitään erikoista tähän tehdä. Sitten kun teillä jatkuu nämä huoltotilat tänne, panin merkille, että täällä on aika mielenkiintoinen huone. Täällä on siis huollon terotuskamat. Tässä on normaalisti terotuskone. Täältä löytyy näitä erinäköisiä teriä. Kuinka kiinnostunut sä oot Ville niin tavallaan sun omien terien profiloinnista? Tässä on näköjään löytyy niemeläisiä. Onko Mikon vai Topin? Niin kuinka paljon sä oot kiinnostunut itse näistä niin terien profiloista? Kun näihän saa tosi paljon erinäköisiä vaihtoehtoja. Kyllä mä jonkun verran. Että mulla on artsiter ottaa normaalisti, mutta sitten mulla on itse asiassa tästä voi ottaa. Niin. Se on sun oma. Joo. Pieni ura on täällä alla. Otin näköjään Topi. Toivottavasti mä laitan nää oikeille paikalle. Ehkä ne on siinä. Pieni ura tässä alla, että tätä ei pysty niinku täällä hoitamaan. Niin se sitten menee vähän eri kautta kuin täältä. Menee yhdeltä mun vanhalta huoltajalta itse asiassa. Se hoitaa täällä okay. Teriä. Niin no kun näihin saa tosiaan niinku erilaista niinku liukupintaa. Et jo niinku, mikä sun luistelutyyli ikinä onkaan, niin miten se sun kohdalla menee? Niinku, haluatko semmoista niinku voimaa käännöksiä vai onko se niinku suora luistelu vai miten sä niinku profiloit sun terän? Suora luistelu, että mulla on aika liukuva terä, että tässä on aika pitkä suora. Että ei tarvi niin paljon potkia, että pystyy liukumaan vähän enemmän kentällä. Ei mitään. Se on siinä. No sit Ville viimeisenä coachin koppi. Joo. Esittely. Vapaamuotoinen. Vapaamuotoinen esittely. Johdata meidät sinne. Täällähän kaikki taito tapahtuu. Saanko tänne tulla kysymään? Nähtävästi nyt katsotaan vähän ylivoimaa mietitään. Joo. Hän laittaa itsensä likoon selvästi. Kyllä. Kuinka usein tulee coachikopis käyttöön? No nyt on tullut käytöä yhden takia jonkun verran, mutta ei niin paljon tullut käytöä ehkä. Aina silloin tällöin pyyä. No tällä kaudella varmasti sun kohdalla Ville yksi
iso tavoite on nuorten MM-kisat. Taas pelataan Kanadassa vuodenvaihteessa, niin veikkaisin, että se on aika isolla permanenttitussilla piirretty sun kalenteriin. Totta kai, että sinne haluaa päästä ja siellä haluaa pelata ihan pienestä asti halunnut, niin kyllä ne on iso tavoite.